Okei, katsotaan miltä Selfish UI näyttää. Laite avataan tuplatapilla. Näin. Tässä on meidän lock screen, jossa näkyy operaattori. Täpätäänpä uudestaan. Noin, operaattori. Notifikaatioita sivulla ja sitten aika on tuolla alhaalla. Samoin kun pikkusen siirtää sormen ylöspäin, niin nähdään akun tila ja verkon tila ynnä muita tärkeitä indikaatioita puhelimen tilasta. Ja tästä kun mennään takaisin tai ylöspäin, niin tullaan kotinäkymään, missä on käynnissä applikaatiot. Meillä on tällä hetkellä People-applikaatio käynnissä. Ja meidän käyttöliittymä on rakennettu helppokäyttöisyyden, yksinkertaisuuden ja vaivattoman käytön ympärille. Eli jos lähdetään avaamaan nyt muita applikaatioita, vaikka puhelin tosta, ja puskellaan se pois takaisin tuonne kotinäkymälle. Otetaan lisää täältä vaikkapa Media Playeri tuosta. Se avautuu nätisti. Ja täältä voisi valita vaikka jotain kivoja biisejä. Mikäs täältä löytyis? Tuosta vaikka toi. Se lähtee soittamaan. Ja pistetään se taustalle takaisin. Ja nyt mikä tähän niin helppokäyttöisyyteen liittyy ja vaivattomuuteen, niin meidän tarvitsee mennä takaisin tuonne applikaatioon sisälle ja sieltä takaisin pois, jos halutaan tehdä jotain juttuja. Eli mä voin tästä suoraan applikaatiota vetämällä sivulle päin suorittaa tiettyjä toimintoja, mitkä näkyy tuolla tuossa applikaation coverin päällä. Eli miten välikymyksenä, onko siinä miten jotain rajoituksia, että mitä kaikkea tuolla voi tehdä noilla? No toki meillä on rajoituksena aina fyysinen koko ja sitten se, että me halutaan tehdä liian monimutkaista systeemiä siitä. Et kun mä oon suunnitellut tätä, niin useimmissa tapauksissa on tullut esille vain muutamia käyttötapauksia, missä nämä on järkeviä. Et esimerkiksi, kuten huomaat, niin kun meillä on tuossa People-applikaatiossa, niin meillä ei ole siinä mitään vastaavia tämmöisiä ikoneja tai toiminnallisuutta käytössä, koska meillä ei ollut yhtään hyvää syytä käyttää sitä, niin me ei haluttu pakottaakaan sinne sitä, vaan siinä tapauksessa, jos mä haluan soittaa jollekin mun kaverille tai muuta, niin mä menen sinne ja ne on tässä saman tien hyvin nopeasti niin saatavilla ilman, että mun täytyy alkaa perinteisesti niin kuin selamaan listaa. Ja mä voin katsoa, tää on ehkä perinne meekosta, että me haluttiin pitää niin kuin asiat myös niin kuin hyvin yksinkertaisena, mutta tuo jotakin uutta. Entäs se moniajon näkymä vielä? Mitäs sitten kun siinä on monta tommosia, paljonko siihen saa kerralla? No meillä on semmoinen inhimillinen lähtökohta siihen niin kuin moniajoon, että me ei näytetä, me halutaan näyttää kaikki applikaatiot yhdellä kerralla. Eli tietenkin se tarkoittaa sitä, että me ei voida lähteä niin kuin esimerkiksi menemään toiselle sivulle, missä on enemmän applikaatioita, tai sitten selaamaan, että missä se minun yksi ja ainut applikaatio on, mitä olin etsimässä. Eli siinä vaiheessa, kun me saavutaan tietty määrä applikaatioita, niin kaikista vähiten käytetty applikaatio ei vaan näy siinä sillä hetkellä. Se on edelleen käynnissä, mutta se ei vaan näy siinä tässä kotinäkymässä, koska todennäköisempää on, että sä käytät jotain muuta niistä applikaatioista, mitkä on sillä hetkellä siinä näkyvillä. Ja sä pystyt kuitenkin pääsemään niihin applikaatioihin käsiksi tällä tavalla ja sulkemaan esimerkiksi mitä sä haluat sulkea. Ja tuossa voidaan pysäyttää musiikki ja tuosta soittaa vaikka 112, koska tuolta olisi joku just kaatuu portaissa. Mies aiemmin on esitetty myös sitä, onko se semmoinen kontekstimenu, mikä tulee ylhäältä esiin? Miltä joo, se on meidän pulle-menu, mitä on hyvä esittää täällä galleriassa. Tässä samoin tulee käyty läpi tämä meidän ambienssi-ominaisuus, missä
missä puhelimen käyttöliittymä adaptoituu suoraan tuohon käyttäjän omaan sisältöön. Eli me voidaan valita ihan mikä tahansa kuva. Vaikka tosta, täällä on tää mun suosikkikukka, missä mä tykkään. Ja täältä mä pystyn vetämään mistä tahansa tätä listaa alaspäin. Eli mun ei tarvii osua mihinkään tiettyyn nappiin, että mä tuon sen valikon esille. Mä pystyn ottaa mistä tahansa kiinni ja se tulee sieltä ikään kuin listan jatkeena. Ja päästän irti, niin se suorittaa sen toiminnon, mikä sille on annettu. Ja nyt kun mä katson uudestaan, niin se on vaihtunut tää meidän väri ja tyyli. Ja tässä on tullut paljon kysymyksiä, että eikö tämä nyt ole pelkästään taustakuvan vaihto ja vähän karkkia siihen päälle. Niin ei, se ei ole pelkästään sitä, vaan se on ainut käyttökohde tällä kertaa, mikä me haluttiin esitellä. Että tässä kannattaa miettiä hyvin paljon pidemmälle kuin pelkästään siihen, että mitä galleriasta löytyy. Ja yksi tärkeä asia, mitä me on koko ajan pidetty mukana suunnittelussa, on se, että me ei haluta niitä nappeja joka paikkaan käyttöliittymää, vaan nimenomaan navigoidaan eleillä enemmänkin. Et esimerkiksi tästä, kun mä menen syvemmälle, esimerkiksi valikkoja. Tämä on meidän tämmöinen demo-sovellus, missä me voidaan testata, miten meidän UI-frameworkki toimii. Ja mä pystyn menemään aika syvälle, ja sitten mä pystyn lähteen takaisinpäin ihan niin kuin esimerkiksi jotain launcher- tai applikaatiosivuja takaisinpäin selaamalla. Tulen takaisinpäin, mutta mä kuitenkin näen koko ajan, mikä se hierarkia siellä on, että kuinka monta kertaa mun pitää minnekin päästäkseni flikkailla. Ja totta kai, jos mä jossain täällä menossa, niin mä voin silti joka tapauksessa katsoa, mitä mulla on tätä kotinäkymällä. Katsoa paljon kello on, onko mä kenttää, paljon akkuu. Ja se on todella vaivatonta. Miten sitten on niin ihan perus, jos haluaa nähdä notifikaatiot tässä kesken käytön, mistä tuleeko ne sieltä kotinäkymästä kuinka esiin? Tällä hetkellä ne ei ole siellä läsnä. Meillä on ollut yksi periaate se, että me ei tuoda kaikkea joka paikkaan. Että ihmisillä on usein, milloin notifikaatio tapahtuu, se tapahtuu sillä aikaa, kun sä et ole laitteen luona. Ja silloin, jos joku esimerkiksi soittaa sulle, että sä saat tekstiviestin, niin tilanne on se, että sulla on puhelin silloin kiinni. Sä oot puhelimen käteen käynnistät sen, okei, sulla on notifikaatiot siinä heti näkyvillä. Mutta jos sä oot käyttämässä jotain meidän applikaatioista tai jotain muuta applikaatiota, sulle tulee notifikaatio ruudulle, että Pekka soitti ja, tai tuli tekstiviesti ja ne on silloin ne tulee suoraan sulle ruutuun, eikä sun tarvitse käytännössä mennä sitten erikseen niitä mistään hakemaan. Et on miettinyt sitä, että se on ollut ehkä lähtökohta siinä, että ei koeta tehdä joka paikassa kaikkea. Mutta ne on kaikki kuitenkin hyvin lähellä. Kyllä. Vaivattomasti saatavilla. Eli käytännössä siinä kotiruudulla näkyy sitten, kun puhelimen käynnistää, niin siinä näkyy noin tekstiviestit ja kyllä. Puhelut. Ja ne on hyvin lähellä sieltä sitten.